Eli mä oon tosiaan asiantuntijalääkäri ja työterveyshuollon erikoislääkäri koulutukseltani ja vakuutuslääketieteen erityispätevyys. Oli tarkoitus puhua P-lausunnon merkityksestä työkyvyttömyysetuutta haettaessa, ja lyhyesti sanottuna se on kyllä hyvin keskeinen. Ja se olikin siinä, mutta otetaan vähän tähän ympäröiviä asioita. Itsestäni hiukan ensiksi, mä oon toiminut nyt noin kuin 8 vuotta vakuutuslääkärinä, eli tuommoisen 7 vuotta Kelassa ja viimeiset 6 vuotta Ilmarisessa päätoimion välillä on vaihtunut tässä ja monenlaista muutakin tehnyt. Mä oon tuohon muutaman sidonnaisuuden laittanut niin kuin vanhoista töistä, niin toi aluehallintoviraston työ pikkusen leimaa mun ajattelua. Tämmöinen valvontalääkärin tausta. Koulutusasioissa on ollut paljon mukana ja edelleen jatkan erityispätevyystoimikunnan sihteerinä tässä vakuutuslääketieteen puolella. Kaikki mun luentopalkkiot, kirjoituspalkkiot viimeisen 6 vuoden aikana liittyy tähän aihealueeseen, työkyvyn arviointiin tai P-lausuntojen tekemiseen, että mitään kaupallisia sidonnaisuuksia ei ole. Miksi nämä lääkärilausunnot on sitten niin tärkeitä, niin ne on tietysti olennaisia asioita ja olennainen työväline tässä niin kuin potilaan hoidon tai ja kuntoutuksen ohjauksessa ja etuuksien jakamisen kannalta. Tämä monien potilaiden toimeentulo ja etuudet keskeisesti riippuu näistä lausunnoista, miten asiat on siellä ilmoitettu ja miten sitten vakuutuslaitos ne ratkaisut tekee. Niitä käytetään myös monien muidenkin toimijoiden työskentelyn pohjana. Ja ennen kaikkea ne palvelee oikeudenmukaisuutta ja tasavertaisuutta tässä niin kuin etuuksien jakamisessa ja yhteiskunnan nimenomaan rahanjaossa. Ja niin kuin tuossa jo äsken tuli ilmi, niin etuuksilla on sekä lääketieteelliset että juridiset perusteet ja päätös on niin kuin viime kädessä juridinen, mutta se lääketieteellinen arviointi on näissä terveysperusteisissa etuuksissa hyvin keskeinen. Ja nämä johtaa tietysti hyvin suurtenkin rahasummien liikkumiseen. Silloin kun itse opiskelin, niin sanottiin, että lääkärin kallein työväline on kynä. Nykyään se kynä on aika vähissä, mutta joku muu työpöydällä oleva työväline se kuitenkin on. Ja kyllä sitä niin kuin, ainakin vakuutuslääkärinä niin sitä saattaa joskus mennä 1 000 000 päivässä ihan helpostikin. Että aika isojakin summia voi liikkua. Sitä ei tietysti itse tule sillä tavalla mietittyä, vaan etuudet edellytykset joko täyttyy tai ne ei täyty, ja se arviointi lähtee siltä pohjalta. Tuohon ensiksi mä laitoin vähän työnjakoa muistutukseksi, että ylipäänsä niin kuin terveydenhuollossahan tehtävä on tutkia ja hoitaa potilasta ja antaa sitten niin kuin niiden lausuntien mukaan siitä toimintakyvystä ja ennusteesta jonkinlainen arvio. Työterveyshuollolla on näiden lisäksi oma erityinen tehtävä työkyvyn arvioinnissa ja nimenomaan sen työpaikan kanssa tehtävässä yhteistyössä ja sitten ammatillisessa kuntoutuksessa. Toki muukin terveydenhuolto ammatillista kuntoutusta käynnistää ja ohjaa, mutta työterveyshuollon rooli on siinä kuitenkin varsin keskeinen. Sitten meillä vakuutuslääketieteen puolella me arvioidaan sitä, että täyttyykö tosiaan ne etuuden edellytykset ja onko sitten kuntoutustarpeen osalta niin kuin käynnistettävä toimenpiteitä. Aina kun hoitava lääkäri rupeaa tekemään lääkärilausuntoa, niin kannattaisi miettiä sitä, että mikä on sen lausunnon tarkoitus, mitä olen laatimassa, ja mitä etuutta sillä ollaan hakemassa. Ja sitten nimenomaan se, että mitkä tiedot on juuri sitä etuutta ajatellen keskeisiä. Hyvin paljon tulee sellaisia lausuntoja, missä on lueteltu. No ei, sairauksien luetteleminen ei sinänsä ole haitaksi, se on usein ihan hyvä asia, että siellä on lueteltu ne verenpainetaudit ja korkeat kolesterolit, mutta ei niiden niin kuin olennaisia taustatietoja tarvitse silloin kovin tarkkaan kertoa, jos haetaan työkyvyttömyyseläkettä. Eli kannattaa miettiä, mikä on keskeistä ja tärkeää ja keskittyä kertomaan niistä asioista vähän laajemmin. Ja sitten ne, mitkä on epäolennaisia ja tarpeettomia sen etuuden kannalta, niin jätän ne vaikka kokonaan pois sieltä sitten. Tai ainakin jätän ne lyhyelle maininnalle. Siis hyvin paljon meille tulee lausuntoja, missä viitataan edelliseen lausuntoon, niin kannattaa miettiä, että tiedätkö edes itse, mihin olet viittaamassa, ja tarvitseeko sitä viittausta siinä ollenkaan.
joskus tarvitaan. Mä oon kerran lähtenyt penkomaan sitä, kun tarvitsin sitä tietoa siitä sairauden alkutilanteesta ja sen henkilön niin kun taustatiedoista, niin aina viitattiin edelliseen P-lausuntoon. Mä en nyt muista ihan varmasti, oliko se 14 vai 15 P-lausunto, mistä ne esitiedot sitten löytyi. Mutta niin kun olen aivan varma, että se lausunnon laatinut lääkärikään ei niitä tiennyt kyllä itse niitä tietoja. Se oli sen verran monta kertaa jo muuttunut se hoitava lääkärikin siinä välissä. Aina vaan viitattiin sinne johonkin tuntemattomaan. Ja sitten kun haetaan jotain etuutta, niin kannattaa miettiä sitä, että onko käytössä riittävät tiedot jo sen etuuden niin kun myöntämistä ajatellen tai tämän lausunnon laatimista ajatellen. Tunnenko sen asian riittävän hyvin, että voin sen siihen ottaa kantaa? Vai pitäisikö tehdä vielä jotain tutkimuksia? Hyvin paljon tulee näistä rappeumasairauksista esimerkiksi, niin viimeksi eilen huokailin naapuripöydän kollegalle, kun oli monta asiaa oli hyvin esitetty ja sairauksia oli liuta. Ja sitten joka kohdassa tuli ilmi, että kyykistyminen ei onnistu sen vasemman polven kivun vuoksi ja se haittaa työssä se vasen polvi. Mutta siitä vasemmasta polvesta ei ollut koskaan otettu röntgenkuvaa tai ainakaan sitä ei ollut lausunnossa kerrottu. Ja sitten se oli kuitenkin se keskeisin työkykyä rajoittava tekijä. No ei se työeläkeyhtiössä ollut kovin suuri ongelma, koska sillä vaivalla ei sitten myönnetty ainakaan eläkettä. Ammatillisen kuntoutuksen tarpeessa tietysti voitaisiin myöskin tarvita sitä tietoa. Sitten kun te arvioitte sitä toimintakykyä, kuinka pitkälle ihminen on teidän mielestänne työkyvytön, niin se kannattaa kyllä pysähtyä miettimään, että kuinka pitkälle näillä tiedoilla voi arvioida sitä tietoa eteenpäin tai sitä ennustetta. Riittääkö nämä tiedot siihen, että tämä on nyt niin kuin vuoden työkyvytön vai onko se näillä tiedoilla kuukauden tai 3 kuukautta. Erityisesti Kelassa päiväraha-arviossa näitä aika paljon niin kuin mietitään ja joskus myöskin pätkitään sitten sen takia, että näillä tiedoilla ei voida arvioida vielä noin pitkälle. Tässä tietysti vaikuttaa myöskin se, että tutkimukset on monesti kesken ja mikä niiden merkitys sitten on. Ja nyt tässä tietysti viimeisen 2 vuoden aikana on tullut vahvasti esille tämä etävastaanotto ja lähivastaanotto asia. Eli mitä kaikkea voi todistaa sen etänä saadun tiedon perusteella ja voinko sillä tiedolla arvioida sitä työ- ja toimintakykyä kuinka luotettavasti. Ja pitäisikö sitten kuitenkin jossain vaiheessa kutsua potilas myös lähivastaanotolla. Viime viikolla muistaakseni oli yksi semmoinen, mikä oli viimeksi käynyt lääkärin vastaanotolla noin 1,5 vuotta sitten. Ja jälleen haettiin vuodeksi eteenpäin kuntoutustukea. Ja ei oikein ollut tietoa enää mistään ajankohtaisesta tilanteesta. Ja vanhatkin tiedot oli perin hataria, niin kyllä siinä kohdassa rupeaa miettimään, että pitäisikö tämä pistää niin kuin tarkempaan selvitykseen. Taisin pistää. No mitä siinä hyvässä P-lausunnossa sitten sisällöllisesti on, niin tietysti ne perustiedot tarvitaan ja ammatti- tai työtehtävä, joskus koulutuskin, varsinkin jos haetaan ammatillista kuntoutusta tai työkyvyttömyyseläkettä, niin se koulutustietokin rupeaa olemaan tärkeä. Päiväraha-arviossa on keskeistä tietysti, että se työtehtävä on niin kuin selkeästi esitetty, mitä tekee. Mä olin itse muutama vuosi sitten vakavasti sairas ja ison leikkauksen jälkeen olin palaamassa töihin ja paperissa luki, että lääkäri. Ja sitten se hoitava lääkäri sanoi, että kuinka pitkän sairaslomansa tarvit. Mä sanoin, että no pistä nyt vaikka ensi viikon loppuun, niin mä katson sitten, että mitä mä teen. Että mitä sä oikein teet, koska hän ajatteli, että mä teen normaalia vastaanottotyötä, niin kuin tietysti valtaosa lääkäreistä tekeekin. Sitten mä sanoin, että mä oon asiantuntijalääkäri, että mä voin tehdä työtä istuen ja seistä ja vaihtaa asentoa ja säännöstellä työtäni miten haluan ja tarvittaessa sitten voin tietysti ottaa yhteyttä myöskin työterveyshuoltoon ja hakea sitten lisää sairauslomaa, jos sitä tarvitsee, mutta en sitä sitten tarvinnut. Mutta ei se ammattikaan kerro sitä aina, mitä, tai se perinteinen ammattinimike kerro sitä
välttämättä ollenkaan, mitä ihminen tekee, tai se antaa hyvin väärän käsityksen meille siitä työtehtävästä. Sitten olennaista on tietysti se, että kuinka pitkään itse olet hoitanut tätä hakijaa ja tuntenut hänen asiansa. Ja toi lausunnon tarkoitus on niin kuin yllättävänkin keskeinen tietää, että mitä asiaa varten hoitava lääkäri on sen lausunnon laatinut. Nämä potilaathan tuppaavat lähettämään sitten niitä papereita vakuutuslaitokseen sitä mukaan, kun he niitä hoitavilta lääkäriltä saavat. Ja tänne tulee niin kuin monenlaista lippua, mikä on milloin laadittu tullia ja autoveron palautusta varten tai työvoimahallintoa varten. Ja silloin me sitten ruvetaan ihmettelemään, että onpas tässä nyt puutteellinen lausunto, mutta kun se selviää sieltä, että se on laadittu jotain aivan toista tarkoitusta varten, niin silloin se on helpompi ymmärtää sen lausunnon mahdolliset puutteet. Sitten nämä diagnoosit kannattaa tosiaan miettiä, että tarpeettomat voi jättää kokonaan pois, jos ei niitä sinne työkyvyn arvioinnin kannalta tarvita, tai ainakin jättää ne sitten sinne listan hännille. Joillakin lääkärillä tuntuu olevan sellainen käsitys, että mitä enemmän niitä diagnooseja on, niin sitä paremmin se menisi läpi. Silloin kun itse aloitin vakuutuslääkärinä, niin joku kokeneempi kollega sanoi, että vanha vakuutuslääketieteellinen viisaus on, että mitä sekavampi soppa, sitä varmempi hylky. Että en tiedä, liittyykö se tähän mitenkään, mutta mun mielestä vähän liittyy. Tutkimuspäivämäärä on aina tärkeä, ja varsinkin näissä nykyään niin meidän jopa kiroamissa leikkaa liimaan lausunnoissa, niin voi olla joskus viisikin. Eilen oli semmoinen, missä oli 5 statusta, joista mistään ei tiennyt, mikä on minkäkin päivän status tai minkäkään vuoden status. Ja näiden arpominen on sitten ihan niin kuin Herran hallussa. Siinä tapauksessa kyllä kaikki statukset olivat sen verran hyväkuntoisen kuvauksia, että sekin meni sitten hylkyyn. Sitten hakijan pituus ja paino on yllättävästi aina tärkeä. Se monista puuttuu. Tulepuolella tietysti sillä on vielä isompi merkitys, kun ajatellaan esimerkiksi kuntoutusasioita, mutta kyllä myöskin mielenterveyspotilaista me haluttaisiin ne tietää, koska kyllä siitä hakijasta sai vähän kuvaa, että onko se painoindeksi 55 vai 25. Ja yläraja ongelmissa etenkin sitten toi kätisyys on tärkeä tieto, niin kuin tuossa, oliko se Ramin tapaus tuossa hetki sitten, niin siinä oli mainittu, että oli oikea kätinen ja sitten oli oikean olkapään ongelma. Elämänkaaritiedot tietysti joissakin sairauksissa on tärkeämpiä kuin toisissa, vammoissa ja tavanomaisissa rappeumasairauksissa ei ehkä niinkään merkityksellisiä, mutta sitten taas tämmöisissä kehityksellisissä sairauksissa ja psykiatrian puolella tietysti ovat erityisen tärkeitä. Sitten mistä se tieto on peräisin, mitä tutkimuksia on missäkin vaiheessa tehty ja missä niitä on tehty. Tämä on jo pelkästään sen takia tärkeää, että aika usein myöskin joudumme tilaamaan lisätietoja jostain, ja se olisi tietysti paljon helpompaa, kun tietäisi mistä. Sitten se, että miten usein onkin hyvin kerrottu, että mitä hoitoja on toteutunut, mutta sitten nämä toteutumattomat hoidot usein myöskin kiinnostaa, että mitä on suunniteltu ja miksi ne ei olekaan toteutunut. Jos hakijalle on suunniteltu jotain leikkaushoitoa ja se on peruuntunut viimeisen 2 vuoden aikana 4 kertaa, me oletamme tietysti nyt tämän päivän tiedolla, että se on peruuntunut koronan pandemian vuoksi. Mutta muutama päivä sitten oli semmoinen tilanne, että 4 kertaa oli peruuntunut leikkaus. Kaikki peruutukset olivat tapahtuneet hakijasta johtuvista syistä, jolloin se kyllä herättää mielenkiinnon, että haluaakokaan hän itseään hoidettavan. Tuosta viittauksesta mä jo äsken sanoin, mutta mun mielestä paljon parempi tapa on kertoa lyhyt tiivistelmä niistä olennaisista asioista siinä lausunnon alussa, koska suurimmalla osalla hakijoista se anamneesi ei ole niin kovin pitkä, etteikö se muutama rivi voisi siellä lausunnoissa alussa toistua. Se on myöskin hoitavalle lääkärille ihan hyvä, että se tiivistelmä tulee kerrattua, että tietää itsekin, mistä tässä oli kysymys. Ja sitten tämä mun mielestä tämä kaikkein keskeisin asia, mitä jo Hanna tuossa viittasi, eli tämä
nykytilan kuvaus. Mitä lääkäri itse vastaanotolla toteaa ja havaitsee? Eli se kliininen tutkimus ja status ja sitten tietysti täydentäviä tutkimuksia ja niiden löydökset. Nyt kun tämän päivän teemana on tulesairaudet, niin siinä erityisesti nivelten liikelaajuudet ja sitten selkäsairauksissa selän liikkuvuus ja sitten nämä kipukaariasiat, niin pitäisi ilmoittaa kyllä ihan astelukuina. Ne hyvin usein puuttuu kokonaan. Eilenkin oli semmoinen, että sanottiin, että kyynärnivelessä on ojennusvajausta, mutta mitään muuta tietoa siitä ei ollut, niin ei sillä tiedolla tee yhtään mitään. Ja sitten pitäisi tehdä se arvio siitä toimintakyvystä näiden tietojen niin kuin yhteenvetona ja synteesinä. Ja se on nimenomaan lääkärin arvio. Ja se on sen niin kuin lausunnon ydinkohta ja tarkoitus. Sen takia se lausunto tehdään, että nämä esitiedot ja tutkimustiedot ja havainnot vedetään yhteen ja sitten siitä tehdään johtopäätös. Ja siitä se lausuntopalkkiokin sitten on tarkoitettu maksettavan. Ja lausunnossa pitäisi olla kuvattu paitsi, että ne rajoitteet, mitä ei pysty tekemään, niin juuri näiden kuntoutusasioiden vuoksi me tarvitaan tieto siitä, että mitä hän sitten pystyisi tekemään. Ja sen arvioimiseksi pitää olla myöskin jotain muutakin tutkimustuloksia kuin pelkästään sen kipeän paikan tutkimustulokset. Eli nimenomaan se kuitenkin kohtalaisen riittävän kattava kliininen status. Sitten tarvitaan hoitosuunnitelma ja kuntoutussuunnitelma, missä sitten arvioidaan sitä, että mikä on sen hoidon realistinen tavoite ja miten sitä on tarkoitus myöskin seurata, että saavutetaanko se ja miten se toimintakyky kehittyy siinä hoitojen myötä. Ja motivaatioasiat tietysti tarvitsee myöskin kuvata. Tuosta koulutus- ja työasiasta jo vähän mainitsinkin, mutta se nykyisen työn luonne ja vaatimukset toki tarvitaan, jotta sitten sitä toimintakykyä voi siihen suhteuttaa. Tämä on tärkeää erityisesti päivärahakaudella. Sitten kun tullaan tähän yleiseen arvioon, niin enemmänkin tarvitaan sitä toimintakykyä, että mihin se yleisesti riittää se toimintakyky, jotta me voimme myöskin miettiä, että minkälaisia kuntoutustoimenpiteitä voidaan toteuttaa ja minkälaista työtä sille henkilölle voidaan jatkossa suunnitella. Erityisesti tarvitaan se lääkärin arvio siitä, että mihin työhön se toimintakyky hoitavan lääkärin mielestä riittää. Tämä ei ole mikään potilaan mielipideasia, vaan se tarvitaan sitä asiantuntijan arviota. Se on keskeistä. Ja sitten tämä jo mainitsemani asia määräaikaisesti vai toistaiseksi. Toistaiseksi tarkoittaa niin kuin työkyvyttömyysasiassa niin kuin vanhuuseläkkeelle saakka. Ja jos tarkoitat sitä, niin sitten sitä voi käyttää, mutta jos et tiedä, mitä se tarkoittaa, niin älä käytä sitä. Ja sitten lopuksi on tietysti noin tuommoiset vähän ehkä itsestäänkin selvät asiat, toimipaikka ja sen yhteystiedot, mutta esimerkiksi HUSista ei tule, HUSin suurimmassa osassa lausunnoista ei ole mitään muuta kuin Kari Mäkelä 16.3. Helsinki. Ei tiedä yhtään minkä alan poliklinikalta ja minkä alan asiantuntija sen on laatinut ja se on välillä harmillista. No sitten on tässä vielä tämmöisiä ongelmallisia arviointitilanteita. Mä käyn ne aika nopeasti läpi, kun aika rientää, mutta keskeistä on se, että näiden niin kuin myöskin tämmöisten ei-lääketieteellisten ja ei-terveydellisten syiden kuvaaminen on tärkeää, paitsi sen takia, että hoitava lääkäri itse ymmärtää, että minkälaisia jarruttavia tekijöitä tässä toipumisessa ja hoidon etenemisessä voi olla, mutta myöskin sitten sen takia, että me myöskin vakuutuslaitoksessa ja muut kuntoutukseen osallistuvat tahot niin kuin ymmärtää sen, että mitä esteitä siellä on ja voidaan arvioida myöskin sitä oikea-aikaisuutta. Että jos siellä on vaikka tyypillisesti päihdeongelma ajankohtaisesti, niin monestikaan kuntoutustoimenpiteet ei ole ajankohtaisia. Ja jos ei ne kerran tehoa, niin silloin pitää miettiä, että onko siellä joku tämmöinen muu este, joka sitten voi vaikuttaa siihen tilanteeseen. Sitten mä oon listannut tähän muita, tuo päihdeongelma tulikin. Se kannattaa kyllä niin kuin erityisesti psykiatrisissa asioissa, niin pitäisi aina olla arvioituna se päihdetilanne, mutta myöskin tulepuolella, että varsinkin jos tilanne pitkittyy, niin asiaan kannattaa kiinnittää vakavasti huomiota. Mä oon tässä laittanut tuonne alaotsikoksi maahanmuuttajat, mutta ylipäänsä niin kuin tämmöiset kirjoitus-, kielitaitoasiat, kulttuuriset erot, ne on niitä jarruttavia tekijöitä, mitkä voi olla vaikuttamassa asioiden niin kuin etenemiseen, mutta
se ei vaikuta siihen etuuden myöntämiseen. Nämä kaikille lääketieteelliset kriteerit on kaikille samat ja niiden mukaan se arvioidaan, mutta se on nimenomaan näiden niin kuin muiden kuntoutusasioiden arvioimiseksi ehkä kaikkein tärkeintä, että minkälaiset tilanteet tai minkälaiset niin kuin kuntoutustoimenpiteet on mahdollisia ja mihin voidaan niin kuin, ja kannattaa ryhtyä yrittämään, mitä voidaan lähteä tavoittelemaan. Ja sitten ne ristiriitatilanteet, että jos niin kuin hoitavan lääkärin mielestä siinä on joku ristiriita, että kertoo, että ei pärjää ja kaikki tutkimustulokset näyttää normaalilta ja statuskin on likimain normaali, niin se kyllä kannattaa niin kuin miettiä, että onko se ihminen oikeasti omastakaan mielestäni työkyvytön. Mielestäni hyvä nyrkkisääntö on se, että jos niin kuin lääkärikoulutuksen saanut ihminen ei totea potilaassaan mitään poikkeavaa, niin kyllä silloin on hyvin vaikea perustella edes lyhytaikaista työkyvyttömyyttä, saati kovin pitkäaikaista. Pitää aikamoinen ruuneperi olla, että sen tarinan saa niin kuin näyttämään uskottavalta. Totta kai poikkeuksiakin on. No näihin mä en nyt mene tässä tarkemmin, mutta tuosta hoidon odottamisesta oli jo maininta. Joskus toki on työkyvytön ja odottaa hoitoa, mutta ei läheskään aina. Sitten vielä se, että nämä erikoislääkärikonsultaatiot, joita on tehty, niin ei niitä tarvitse aina sinne kokonaan laittaa sivutolkulla pidentämään lausuntoa, vaan se olennainen osa, mikä on se keskeinen tieto sieltä erikoislääkäriltä, diagnoosi, ennuste ja näin. Tämä leikkaa liima-askartelu, mitä nykyään hyvin paljon näkee, niin se ei ole mitään asiantuntijuutta vaativaa lääkärin lausuntotyötä, vaan se on useimminkin lähinnä petos sen lausunnon maksajaa kohtaan. Sanon tämän ihan tarkoituksella provosoivasti, koska mun mielestä siitä siinä on kysymys. Ja niin kuin jo viittasin, niin me tarvitaan lääkärin arvio, eikä mitään potilaan toiveita myötäilevää selitystä. Ja etävastaanotolla kannattaa miettiä, mitä sen perusteella voi valan vannoen todistaa. Eli oikeastaan kun tämmöisenä kotiin viemisenä, niin kirjatkaa ne objektiiviset löydökset ja erottakaa ne potilaan kokemista oireista ja ottakaa niin kuin asiantuntijan rooli itsellenne ja kertokaa se, mitä olette todenneet ja tutkikaa potilas. Se on vakuutuslääkärin mielestäkin kyllä keskeistä ja tärkeää. Tuossa on vielä muutama tähän aiheeseen liittyvä artikkeli, mitä on ollut mukana soheltamassa viime vuonna. Tämä oli mun osuus tässä. Kiitoksia.